Uh, Jei. Anyways. Uh, Moi. Mun nimi on Santeri Kuusisto. Mä oon 15. Mä asun tällä hetkellä Kokemäellä. Ja tää olisi mun lisäpistehakemus tohon noin harrastepuolelle. Kerttulin ICT-lukioon. Että hei. Jatketaan tästä näin. Tai hetkinen, mä voisin kertoa hiukan itsestäni enemmän. Ei siellä mitään. Joo, mä tykkään elektroniikasta, tietokoneista. Mulla on muutama projekti meneillään. Muutama, mitä mä en oo aloittanut, koska mä oon köyhä. Se ei oo kovinkaan hauskaa. Noista semmosia, mitä... No anyways, kuulet sitten enemmän siitä. Mitäs muuta? Mä oon kasannut 2 tietokonetta. Mulla on tällä hetkellä meneillään Macropadin PCB-suunnittelu. Se ei vielä valmis, mutta mä näytän sitä sitten tässä näin myöhemmin. Tää on tämmönen näin pikainen. Ollaan tuossa noin koneella hetken ja sitten mennään IRL tohon noin juttuun. Mitäs muuta? Mä käytän Linuxia koneella nykyään. Mä oon käyttänyt sitä näin kuukauden verran about jarrallaan. Arch Linux-distro. Mulla on ollut ihan hauskaa, et ei siinä mitään. Se on toiminut sen verran, mitä sen pitää toimia, ja sitten vähän enemmänkin. Se on nopeampi kuin toi Windows, ja... Niin, mä voisin sitten näyttää todisteet. Mitäs muuta? Ei kai tässä muuta. Siirrytään koneella, ja sitten katsotaan siitä eteenpäin, että... Yes. Hetkonen, toimiiks tää? No, mikäs tässä? Yes, anyways, nyt ollaan koneella. Tässä on OBS. Tää on eka kerta, kun mä oikeesti käytän tätä. Että mä sanoisin, että mulla menee ihan hyvin. Tässä oli hiukan ongelmaa saada tätä kuntoon. Kun ei tunnistanut mikä toi on toi näytöohjaimen enkoodaamista ja tätä näin kiihdytystä ja kaikkea semmoista ei tunnistanut. Se meni lähinnä prosessorin kautta. Niin. Nyt toimii. Täällä on CPU 1,4%. Niin. Jei! Anyways, jatketaan. Eli ekas näytetään, että tässä on mun konsole. Näytetään täältä. Neofetch. Näin. Tässä on kakkuarkki. Se on mun kone. Joo. Eihän tässä oikein mitään. 5600 Ryzeni ja GTX 660 on tuossa noin. Sitten toi Display Manager on vissiin Wayland. Window Manageri. Wayland on Window Manageri. Näin mä oon ainakin ymmärtänyt. Eli siinä oli se. Käytän Linuxia. Sitten täältä KiCad. Tässä on se Macropad PCB, mistä mä puhuin just tosiaan näin. Siinä on näppäimet. Siinä on toi RP20400. Jos jokainen nämä on kaikki 1/10. Tää ei oo mitenkään vielä valmis. Mä haluaisin tohon saada noita mitä ne on, mitä pyöritetään. Ja sit se nostaa volyymiä ja tekee mitä kaikkea. Niin. Un moment, otan teidät täältä. Oho, tää on väärä kamera. Tuo. Niin. Tämä juttu. Tuommoisia mä haluaisin 2 tohon noin. Joo. Ei tästä kyllä mikään hyvä video tuu. Tää on vähän tämmönen sekasvakt, kun en mä osaa ottaa videoita. Anyways, tässä on tää 3D-malli. Tähän menee noi hotspot-jutut ja siinä on diodit jokaisella, niin ei tuu koostaamista sit ainakaan.
Tää voisi todellakin tehdä varmaan paremmin, mutta mä en tiedä yhtään niin paljon vielä tästä, niin tästä. Tää on semmonen projekti, mitä mä kehitän sit tässä näin sit, kun mä tiedän enemmän ja osaan enemmän ja niin. Sitten, jos jatketaan mahdollisesti, hetkonen, tää taisi olla siinä. Hetkonen, tässä on näitä projekteja. Tässä on, no mä voisin tästä nyt näyttää hetikin, että tässä on, tässä on tästä läppäristä. Tää on mun Lenovo peliläppäri L340. Siinä on i7 9750H ja GTX 1650 4 GB. Toimii ihan hyvin. On 3D-mallintanut sit yleensä aina välillä. Mutta hänestä mä haluaisin tehdä jonkun projektin. Tässä on nyt 3 vaihtoehtoa, mitä mulla oli ajateltuna tohon noin. Oli ZenBook Duo-tyyppinen. Näytetään sekin täältä. Duo. Se olisi niinku, hetkonen, ei tää on, toi on väärä, se on se toinen. Vai hetkonen, olisiko ROG se Duo. Sit se olisi tuolla. Niin. Tämän näköistä. Eikö hetkonen, joo. Joo, en välitä tällä hetkellä. Tämän näköistä niinku olisi tekemässä. Niinku tuossa on toinen näyttö ja tässä on yksi näyttö, niin se oli yksi vaihtoehto. Siinä oli suunnitelma. Eli Wavesare tekee näyttöjä. Mä en tiedä oikein mitään muuta. Ne tekee ainakin näyttöjä, sen verran mä tiedän. Ja sitten ne tekee noita mikrokontrollereja ja MCU-piirilevyjä ja kaikkea tuommoista. Niin, tuossa on paljon tyhjää tilaa, kun siinä saa kovalevynkin. Niin siitä mahtuisi tämä. Tällainen Wavesaren näyttö. Se olisi niinku, tuossa on se, tuossa on se ohjain, tuossa noin. Niin sen saa sit HDMI:lkin. Tässä on pari miinusta. Lähinnä se, että mulla ei ole juottokamaa, kun se pitäisi sitten juottaa se HDMI-kaapeli, kun tuolla ei ole kahta noita näyttöjuttuja. Niin se pitäisi sitten juottaa sinne sisältä. Siihen niin HDMI-piiriin, niihin niin, mitä ne on ne. No, anyways. Sitten mun pitäisi hankkia siihen toinen näppäimistö ja uusi trackpad. Saada ne sitten jotenkin siihen niin alemmas. Ja sitten, kuten mä sanoin, niin siitä pitäisi näyttökaappeli sitten ottaa HDMI-porttiin kiinni. Mä en millään viittis, koska mä haluaisin pitää sitten vielä siitä niin kaiken toiminnallisuuden. SuperDeck oli yksi vaihtoehto, hetki pieni. Mä näytän laptop SuperDeck. No, tällainen. Tämän inspiroimana mä lähinnä ajattelin lähteä tekemään sitä. Eli tää on niinku näppäimistä kiinni, läppäri emolevy sen alla. Sitten ehkä akku, mä en ihan tarkalleen muista. Mutta tää inspiroi aika paljon sitä ideaa, SuperDeck-ideaa. Ja sit mä ajattelin, että jos mä tekisin sit pienemmän, kun tää yksi tyyppi teki Frameworkin emolevystä ja akusta, niin se teki SuperDeckin kanssa. Se on vähän samantyyppinen, paitsi että toi näyttö menee alemmas. Ja supersiisti oikeesti. Ihan siis hirveät respektit näillä tyypeillä. Joo. Eli se oli yksi vaihtoehto. Eli käytännössä revitään vaan läppärissä sisukset. Ostetaan semmonen samanlainen Wavesaren näyttö. Sit mä ostan tai teen jonkun näppäimistön. Mulla on siitä jotain kokemusta tämän kanssa. Sitten mä printtaisin siihen kotelon. Ja sit mä ehkä saattaisin laittaa sen alkuperäisen näytön siihen yläpuolelle. Ehkä. Niin sit tulisi vaan pöytäkone. Ehkä.
Mä en ole ihan 100 varma, että miten mä se haluan tehdä. Mutta sekin on sitten vasta myöhemmin, koska kuten alussa sanoin, mä oon köyhä. Öö, Sitten kolmas vaihtoehto oli semmonen dual screen näyttö. Tai no semmonen laptop screen. Niin, tämän tyyppinen. Tällainen. Vähän tämän tyyppinen, minkä sais sit sinne siirrettyä sinne taakse. Tohon noin takakannen päälle. Tai no tää voisi olla parempi. Ehkä joku tämmönen. Niin sen sais sit sinne niin näytön taaksekin ja sit sen se olisi HDMI-kin, sit siihen tekis tyyli uuden takakanne, johon sen toisen näytön saisi kiinni. Sitten seuraava, handheldi. Tässä on 2 vaihtoehtoa. Mennään, puhutaan helpoimmasta eka. Frameworkin Ryzen emolevy. Framework on siis, jos mä en vielä maininnut, en mä usko ainakaan. Framework on siis läppärivalmistaja, ketä tekee niiden pääfilosofia on se, että tehdään teknologiasta mahdollisimman korjattavaa. Että kaiken saa siis niiden nettisivuilta irti ja sitten uusio käyttää. Niitä emolevyjä voi esimerkiksi uusio käyttää jossain pöytäkoneessa tai NAS-setupissa tai jotain. Mä en ole niin paljon tutkinut sitä, mutta sen verran, että mä sain tämmöisen idean ja mä katsoin sitä ja tai no, inspiroimana mä sain tämmöisen idean. CNC Dan teki ainakin ihan pirun hyvä semmoitteeseen tekin semmosesta mini-PCstä, mikä oli siis toinen vaihtoehto. Pirust vaikeampi, mutta varmaan hauskempi. Mutta anyways, jatketaan. Framework, Ryzen emolevy ja sitten akku sieltä kans. 7 tai 8 tuuman näyttö. Sitten tehdään ohjaus PCB ja sitten laitetaan trackpadi, jos mahdollista. Sitten suunnitellaan kotelo ja laitetaan kasaan. Tää ei ole mitenkään suurin piirtein suunniteltu, koska mä ajattelin, että tää on niinku myöhään tulevaisuuteen siinä kohtaa, kun mulla on oikeasti rahaa käyttää tähän. Eli silloin, kun mä menen työelämään tai mä saan jostain rahaa tai katsotaan miten menee sen kanssa. Handheld on vähän samanlainen. Ostetaan Ryzen mini PC, 7-8 tuuman näyttö ja sitten tyyli tässä kohtaa alkaa muuttumaan. Semmoittiin 1865 soluja. Tämän tyyppisiä. Esimerkiksi. Tehdään näistä sitten semmonen battery pack. Ja sitten siihen kanssa ohjaus PCB, virtamanagementti, että se sitten antaa tasasta jännitettä ja kaikki toimii kunnolla. Sitten suunnitellaan kotelo ja laitetaan kasaan. Nämä ei ole tosiaan siis superhyvin suunniteltuja. Core XY-printeri. Mä en ole ihan 100 varma tästä. Mä näin kans tästäkin videon, missä joku tyyppi teki Core XY-printerin täysin customi. Että ei ollut mikään Voroni tai joku muu vaihtoehtoinen kitti tai jotain muuta. Mutta ihan siis täysin customi. Mä en ole ihan 100 varma, miten tässä, mutta tyyli kasataan metallirunko, tyyli metallikässäruokas. Mä en ole ihan 100 varma. Sitten haetaan joku emolevy, joka pyörittää klipperiä. Sitten hankitaan moottorit, hotendi, semmonen heatpadi, mihin se sitten kasaantuu ja kaikkea muuta. Sitten ja raiteita ja jotain muut tilpehööriä, mitä tarvii sitten kans. Nenko jotain, mitä noi on noi nauhat vai mikä noi on, mikä niitä sitten loppujen lopuksi pyörittää. Ja joka tapauksessa semmonen. Sitten Drone olisi seuraava. Mä en ole ihan 100 varma siitä, kun mä en ole niin paljon tutkinut tätä, niin kuin mä oon näitä aikaisempia. Eli mä en ole ihan 100 varma, että mutta alkuun mä ainakin haluaisin hankkia jonkun droneen, joku mitä voisi lähteä modaamaan, mitä voisi sitten tutkia ja sitten katsoa, miten kaikki toimii. Ja sitten sen jälkeen voidaan lähteä katsoa täysin custom droneja. Makropadin PCB ainakin näkyy jo. Eli siis PCB-suunnittelu. Siinä olisi sitten kotelo ja sitten
Sitten kun kaikki osat tulee valmiiksi, niin, ja tulee tyyli AliExpressistä jotain, niin juotetaan hotspot-sokketit ja RP2040 Zero-levy. Se on se mikrokontrolleri. Sitten tehdään koolityyli GMK tai CMK. Mä en ole ihan sitä varma, mutta kummalla. Mä en ole ihan sitä varma, että mitä noit näppäimistöprotokollaa tai mitä nämä on. Mä en ole ihan sitä varma, että mitä nämä on edes. Vielä mä en ole niin paljon tutkinut. Mutta kuitenkin Python-skriptiä sen pitäisi olla. Sen verran mä niistä tiedän, että se on jonkinnäköistä Python-skriptiä. Sitten testataan ja sitten laitetaan kasaan. Se olisi V1. Sitten V2 tulisi uudelleen suunniteltu PCB, missä olisi sitten integroitu toi mikrokontrolleri ja virtamanagementti ja kaikki nämä semmoitteet magneetit ja sitten pinnit siihen, niin mitä voisi sitten käyttää siinä. Sitten siinä on ledit ja jotain ledejä, mitkä merkkaa, että mitä ne sitten, mitä makroja ne sitten tarkoittaa ja mitä kaikkea ne tekee. Ja sitten joku OLED-näyttö, ihan vasta teki, koska se olisi hauska. Mulla ei ole mitään muuta syytä. Ja sitten nämä magneetit oli lähinnä sen takia, koska mä haluaisin tehdä siitä jonkun modulaarisen. Että tässä on niinku makropädi, tässä on niinku makropädi ja sitten laitetaan vaikka tähän näin, tähän kohtaan joku, niitä missä on niitä pyöriä ja nappuloita ja kaikkea muuta semmoista. Esimerkiksi joku MIDI-kontrolleri tai jotain muuta semmoista. Mä en ole ihan sitä varma. Switch-telakka. Mulla on täällä näin emolevy. Näette sitä sitten myöhemmin. Tässä on, tai no tää ei ole emolevy, tää on vaan piirilevy. Tää on tosiaan Switch-telakka. Hetki pieni, tarkistetaan OBS. Näin, tässä on Switchin telakka. Hän on hyvin pieni. Niin, ja alkuperäinen oli tämän kokoinen about-jarrulla, että saatte sitten verrata, kuinka iso se itse piirilevy oikeasti oli siellä. Että joo, mä ajattelin tähän näin tehdä pienemmän kotelo. Tässä näin. Varmaan tämän viikon aikana oikeesti. Mä avasin tän joku viikko sitten ja mä oon prokrastinoinut pahasti tämän kanssa. Anyways, suunnitellaan siihen uusi kotelo. Sitten laitetaan sitten PCB sinne, ruupataan sekin. Hyvin simppeli projekti, ei siinä mitään. Sitten, Nassi. Mulla on täällä, tai no näette myöhemmin, tehdään sitten IRL juttu ihan pian. Nassi, Network Attached Storage. Suunnitellaan emolle ja sitten virtalähteille ja levypaikat. Ja sitten printataan ne. Mulla on tosiaan noin 3D-printeri vieressä, ei siinä mitään. Sitten vaan laitetaan kaikki kiinni. Emo-level standoffeja ja sitten jotain ruuveja tuohon noin virtalähteelle. Ja sitten kun mä semmoinen hankin uuden. Ja sitten käytössä on tyyli joku TrueNAS tai joku muu NAS-käyttöön tarkoitettu Linux-distro. Mä en ole ihan sitä varma, että miten mä haluan käyttää siinä vielä. Mutta mä en sitten tiedä, että oliko tässä enempää. Tai no. Hetki. Hello. Ollaan taas tässä näin iso näyttö. Joo, anyways. TrueNAS ja sitten kaikki noi muut. Hei, mutta. IRL. Koitetaan hiukan IRL V-lukkaamista. Mä en ole ikinä tehnyt tällaista, mutta kuitenkin. Siinä on monitori. Kaikki on siis itse ostettu. Ketään ei ole mun puolesta maksanut tai tehnyt. Et siinä on monitori, siinä on hei. Siinä on mun tietokone. Se ei nyt kovin hyvin näy, mutta siellä on 32 GB RAMia, 5600 Ryzeni ja GTX on niinku 60. Ja sitten siellä on Corsair CX 550 virtalähde. 2 teraa SSDtä ja sitten mä dual boottaan vielä Windowsin tuon noin takana, koska Fusion ei toimi Linuxilla. Autodesk Fusion ei toimi Linuxilla kovinkaan hyvin. Ainakaan mä en ole ihan sitä varma, että se toimii kovinkaan hyvin. Mutta väliäkö sillä tällä hetkellä? Siinä on mun 3D-printeri, Crealityn. Se on toi Crealityn Ender 3 V3 SE.
Siellä on mustaa filamenttia. Siellä on minä kanssa, ei siinä mitään, ignoratkaa. Siinä on mustaa filamenttia, joo, anyways, siinä on tuo. Siinä on mun koululäppäri. Se on Aseri. Hän on tällä hetkellä kiinni Toivolla. Hän on tällä hetkellä kiinni takakansini Toivolla ja Pikaliimalla. Älkää koululle kerrotko, please. Yes, anyways. Tässä on tämä läppäri. Tässä on sit mun oikea iso läppäri. Tää on tää Lenovo. Autofocus ei oikein toimi. Vittu. Se on vähän vaikea. Kamera ei ole hyvä. Joo, näin. Sitten vaan. Noin. Näin. Ja sitten work offline. Hetkonen nyt. Kyllä mä netissä on. Joo, anyways. Tässä on muutama mun projekteja. Siellä on Saturn B, AR. Mä oon hiukan koittanut oppia tätä näin 3D-mallinnuksen saloja. Niin tässä on raketti, minkä mä tein. Se elää tässä. Hän on tämä raketti. Joo, mä mallinsin hänet. Kirjan kanssa mä oon hiukan koittanut opetella tätä niin kuin kirja. Samalla kuin koodaamista, mutta koodaaminen on vähän siihen jäänyt. Siellä on surfilauta samasta kirjasta. Mä en ole ihan varma, että miten sitä pitäisi tehdä, mutta se nyt vaan kuitenkin on tällä hetkellä, että mä katson sitä sitten vielä myöhemmin. Hän on ollut nyt joku kuukauden päivät. Mä en ole oikein paljon tässä näin mallintanut. Siellä on haaste. Mikä se kirjahaasto? Se oli niinku kuidetaan Autodesk Fusion 360. Mä en ole ihan varma, mikä se nimi oli. Ja mä en aio trackpadilla lähteä näyttämään täysin, mutta siinä on semmonen, mikä tää on, tää Sakkipala. Hän on Sakkipala. Mä oon hänet valmistanut. Tai no, en oo oikeassa elämässä, mutta joka tapauksessa hän on Sakkipala. Ja sitten tässä on Donitsi, minkä se haastoi kans tekemään. Joo, että se on nyt niin sanotusti tehty. Joo. Mä en sit oikein usko, että siinä on vielä tarkempaa kattelua siitä emolevystä, jos haluaa, mutta mä en sit oikein usko, että, tai no hetkonen, mähän voisin täältä näin näyttää pikaisesti täältä näin. Näin. Ja näin. Ja siinä on mun vanha emolevy. Siellä on Intelin i5 4570 ja 16 GB RAMia kanssa. ASRoCin Z87 Pro 3 emolevy. iOS sieltä on osa. Ja sit mulla on vielä jäähdytin vielä tää, niin joo, anyways, mä oon hänet kasannut, ja sit mä kasasin mummulla ja pappalla tässä näin, mikä se oli, hiihtoloma vai? Joo, eikö se ole hiihtoloma, mikä tässä just oli, tässä näin helmikuu aikana, eikö se ole hiihtoloma? Varmaan, joo. Anyways, tässä näin helmikuun aikana mä sen, tai no ollaan maaliskuussa, mutta joka tapauksessa. Tää on vähän sekava video. Anyways, mä kasasin sit mummulle ja pappalla tietokone. Näin. Mä kasasin heille sit tietokone. Siinä on Ryzen 5 7600 teramuistia ja 32 GB RAMia. Se on vähän yliampuva siihen niin nettikäyttöön, mitä mummo ja pappa sitä käyttää, mutta oho, tää on 24 minuuttia, voi helvetti. No, ei siinä mitään. Jos viittitte katsoa koko videon, kun mä aion tätä lähteä editoimaan, mä en osaa. Jos viittitte lähteä katsoa koko video, niin kattokaa, please. Please kattokaa. Mä katson tätä. Mä koitan katsoa. Anyways, tässä oli Santeri Kuusisto. Mä oon
edelleen mieluusti tulossa teidän Kerttulin lukio ICT-puolella. Ja hakemus lähtee todennäköisesti tänään 9.3.2025. Please harkitkaa mua. Please, mä haluan tulla teille kouluun, lukioon. Teillä oli tosi hauskaa silloin, kun mä olin tutustumassa. Anyways, tää taisi nyt olla tässä. Nähdään sitten myöhemmin syksyllä mieluusti. Hei hei.